Mauno Virtanen, kertoisitko, miten Sodankylän Tenava-tähtikilpailut ovat saaneet alkunsa? Niin joo, tämä oli 6. kerta. Musiikin ystävien hallituksessa heräsi aikoinaan idea ja kai täytyy sanoa, että Seppo Hovilla on syynsä siihen asiaan, eli sieltähän me tavallaan mallia otimme. No, näissä loppukilpailuissa oli 14 osallistujaa. Kuinka paljon on kaiken kaikkiaan ilmoittautunut tänä vuonna lapsia? Tämä vuosi oli ensimmäinen semmoinen, että mä en karsintatilaisuudessa itse ollut mukana, koska mä olin tuolla Loksella työreissulla silloin, mutta muistaakseni pitkästi 30, että olisiko noin puolet karsittu karsinnoissa ja semmoinen 30 vuosittain on siinä ensimmäisessä kisassa. Laulamisesta. Oletko sä aikaisemmin ollut laulukilpailuissa? Olen mie isänpäivänä Lauleleeko sä muutenkin paljon? No, aika monesti mie isälle laulan jonkun laulun. Eli rallattelet pitkin päivää niinkö? Niin. Aikaisemmin osallistunut laulukilpailuihin? En. No, sä oot varmaan seurannut kuitenkin noita laulukilpailuja, Tenava-tähtiä. Haaveileksä sä pääseväs valtakunnalliseen Tenava-tähtikilpailuun? Kyllä. Harrastatko sä laulun lisäksi muuta musiikkia? No. Pianon soittaa. Tai kylmähtistä, niin yhtään ei väliä sään. Ei haita näin, kun jyrsinevästä ja vallan paineeksi juon kukkoseen. Oletko sä aikaisemmin osallistunut Tenava-tähtikilpailuun? No, kannustiko sisaresi Voitto sinua osallistumaan nyt? Ei. Sä tykkäät laulamisesta? Niin. Hattu heilu näin, kaas näin heilu.
Aika erikoista, että sä oot itse säveltänyt tämän kappaleen, jonka sä täällä esitit. Kuinka kauan sä oot säveltämistä harrastanut? No, oikeastaan se on ainoa kappale, jonka mä olen säveltänyt, siis semmonen kokonainen laulu. Sitten olen säveltänyt kaikkia semmosia pikkulurituksia, mutta en mitään niinkö kappaletta varsinaista muuta kuin tuo. Oletko sä aikaisemmin osallistunut Tenava-tähti-kilpailuun täällä Sodankylässä? En ole. No, mitenkä nuo valtakunnalliset Tenava-tähti-kilpailut, kiinnostaako ne sinua? No, ehkä vähän, mutta ei nyt sillä lailla varsinaisesti. Sitten kun tulee Tenava-tähdeksi, niin sitten on hyvä, että on sitä kaikkia muutakin tekemistä. Kaupunkiin kun masentuu, sitä tahtoo tuuli raikkaisi. Matkaan vain me löydettiin, varrelle virran. Meille rinnastonsa tunsi kummollistuntoa. Sanoi poltat silmiäni, mutteen ole eläissäni. Näkyy mitä yhtä ihanaa. Noin vaihtuu tämä kunnia ja maine taas tässä salissa. Tällä aikaa. Oletko sä haaveillut siitä, että sä joskus voisit olla valtakunnallisessa Tenava-tähti-kilpailussa? Tietenkin. No missä muissa laulukilpailuissa sä oot ollut kuin täällä? No täällä sitten Kittilän tuossa Tenava-tähdessä ja sitten tuolla Kemissä on ollut sellaisessa koulussa. Mutta sä oot sodankyläläinen kuitenkin. Joo. No tietääkö tää voitto nyt jotain, että sä esiinnyt jossain tilaisuuksissa? Mistä sitä koskaan tietää?